tosta eteenpäin. 40 sekuntia. Se Jaro sieltä tulee. Joo. Se Jaro sieltä tulee. Hyvä jätkät! Hyvä Jaro! Hyvä hamppi! Otatko kelikas? Siinä on hamppikartta! Hyvä jätkät. Päästään pois. Tarviin on mennyt. Juoma on vielä loppuun. Joo, voidaan järjestää. Ja puolet. Joo. Hoituu! Onko sun, Jarkko, vielä paljon sulla mennyt aikaa tällä hetkellä? Joo. Mikä siellä on? Sieltä tulee seuraa. 0545. Monkki tulee. Ilmeisesti. Vai onks toi Sala? Salme taitaa. Ei oo. Hyvä Monkki! Salmekko se on? Kuka meillä tulee? Salme se! No niin, siitä. Niin lykkäsen. Juomaa. Hyvä Salkku! Keli. Puoli minuuttia vähän reipas. Siinä on keli jostain. Hyvä Monkki. Hyvä Monkki! Okei. Siellä jaksaa. Rentoo, rentoo! Kova on leikkipoja. Oh. Lähtee juomaa tosta. Onko hyvä näin vai vieläkö keliä tarvitsee? Paljon se oli tossa kun jätti? 35. Hyvä Salme, töitä vaan! Töitä, töitä! Täällä on muitakin täällä on. Olette 50 tsekkaa keulaa. Sieltä 3 ja Monkki. 4. Töitä, töitä! Reset-kartat on. Katsot, ne on siellä. Tässä näin. Kivellä ei